Puhutaan vähän pinta-alan muunnoksista ja tehdään esimerkkejä aiheesta. Ensinnäkin jos muunnetaan 1 neliömetri 4 desimetreiksi, niin mietitään, että montako desimetriä on 1 metri, ja vastaus on, että 10 desimetriä on 1 metri. Ja näin ollen, jos piirretään 4, ja lasketaan pinta-alaa, 10 desimetriä kertaa 10 desimetriä, niin saadaan 100 neliödesimetriä tulokseksi. Eli 1 neliömetri on 100 neliödesimetriä. Ja nyt tässä merkintöjen suhteen, ja tämä pätee kaikkiin näihin seuraaviin esimerkkeihin myös. Eli huomautuksena tuossa kuvan yläpuolella lukee, että 10 desimetriä potenssiin 2 on 100, ja sitten desimetri, se yksikkö, potenssiin 2, eli 100 neliödesimetriä. Mutta usein tätä merkitään niin, että jätetään siitä yksikön, eli dm-merkin, tai mikä se muu yksikkö sitten onkin missäkin tilanteessa, niin sen ympäriltä jätetään sulut pois. Vaikka tarkkaan ottaen siinä ne sulut pitäisi olla. Lähdetään sitten toiseen esimerkkiin. Eli muunnetaan tuo äsken 100 neliödesimetriä neliömetreiksi. Mutta tehdään pikkasen eri tavalla. Me nyt tietäisiin suoraan, että okei, ykkönenhän se on. Mutta harjoitellaan pikkasen noiden SI-järjestelmän etuliitteiden kertoimien hyödyntämistä tässä tilanteessa. Eli 100 neliödesimetriä, ja seuraavaksi eksponenttien laskusääntöjä hyödyntämällä saadaan 100 ja d toiseen ja metri toiseen. Ja toi vihreä d-kirjain voidaan siis korvata tuolla taulukosta löytyvällä 10 potenssiin -1 arvolla. Ja näin ollen saadaan siitä, että 100 kertaa 10 potenssiin -2 neliömetriä. Eli 100 kertaa 1/100 neliömetriä, eli 1 neliömetriä. Ja näin ollen desimaalipilkku siis siirtyy 2 pykälää vasemmalle päin. Ja tämä vasemmalle siirtyminen 2 pykälän verran nähtäisi myös noista etuliitteitä vastaavien kertoimien eksponenttien erotuksesta. Kuulosti monimutkaiselle. Mutta seuraavan otsikon alla tulee siitä lisää tekstiä. Eli montako pykälää desimaalipilkku siirtyy, kun tehdään tietty pinta-alan muunnos. Ja tuosta edellä olleesta pystyisi päättelemään tällaisen, että pilkku siirtyy 2 kertaa a minus b pykälää, missä a on lähtöyksikön SI-etuliitteen kertoimen eksponentti tuolta oikealla näkyvästä taulukosta, ja b on vastaavasti sen kohdeyksikön, eli mihin yksikköön muunnetaan, niin sen etuliitettä vastaavan kertoimen eksponentti. Ja jos tuo kyseinen arvo on positiivinen, niin pilkku siirtyy oikealle päin. Jos se taas on negatiivinen, niin pilkku siirtyy vasemmalle päin. Tehdään sitten esimerkkejä tästä. A-kohta. 2,3 neliökilometriä muunnetaan neliödesimetreiksi. Ja pilkku siirtyy 2 kertaa 3 -1, eli 8 pykälää. Ja koska 8 on positiivinen, niin siirtyy oikealle päin. Ja näin ollen 2,3 neliökilometriä on 230 miljoonaa neliödesimetriä. Sitten B-kohta. 2175,3 neliösenttimetriä muunnetaan neliödekametreiksi. Ja pilkku siirtyy 2 kertaa -2 -1, eli -6 arvon mukaan, eli 6 pykälää vasemmalle päin. Ja no, -2 ja -1 tosiaan tuli tuolta oikealla ylhäällä näkyvästä taulukosta kyseisiä SI-järjestelmän etuliitteitä vastaavien kertoimien eksponenteista.
Ja näin ollen saadaan, että 2175,3 neliösenttiä on 0,0021753 neliödekametriä. Ja kirjoittaa vielä nämä A- ja B-kohan tulokset kymmenpotenssimuotoa käyttämällä. Eli A-kohdassa 230 miljoonaa neliödesimetriä on 2,3 kertaa 10 potenssiin 8, eli suoraan sieltä pilkun siirtymisen laskusta saadaan tuo eksponentti, eli 2,3 kertaa 10 potenssiin 8 neliödesimetriä. Ja B-kohdassa vastaavasti 10 eksponentiksi tulee -6, eli 2175,3 kertaa 10 potenssiin -6 neliödekametriä. Ja muunnetaan tuo arvo vielä niin, että tuossa 10 kertoimena on 0 ja 10 välissä oleva luku, niin kuin 10 potenssimuodossa on tapana esittää. Ja saadaan, että 2,1753 kertaa 10 potenssiin -3 neliödekametriä. Sitten on vielä 2 asiaa jäljellä tähän videoon. Eli aari on pinta-alayksikkö, joka lyhennetään A-kirjaimella, ja 1 aari on sama kuin 1 neliödekametri, eli 100 neliömetriä. Eli se on semmoinen neliö, jonka sivun pituus on 10 metriä. Sitten vastaavasti hehtaari lyhennetään HA, ja 1 hehtaari on sama kuin 1 neliöhehtometri, eli 10 000 neliömetriä. Se on semmoinen neliö, jonka sivun pituus on 100 metriä. Ja 1 hehtaari on myös sama kuin 100 aaria. Ja hehtaaria ja aaria käytetään pääasiallisesti metsä- ja peltopinta-aloja mitattaessa. Esimerkiksi voisi todeta, että on 20 hehtaaria metsää jollakin omistajalla. Ja tässä tämä video pinta-alojen muunnoksista.